niin, tervetuloa katsomaan uutta videoa. Tänään olisi tällä kertaa, kun viime video oli täältä maailmasta ja tein uuden maailman ja siinä jatkoin sitä talonrakentamista, tein siinä vihkemässä vähän materiaalia, mutta tällä kertaa ajattelin täältä palvelimet-osiosta jälleen, kuten ne 2 ekaa videoa, niin ajattelin tehdä täältä video. Nyt mä mietin, että jos mä tekisin tästä Skywarsista tällä kertaa. Se on niin kuin Bedwarsissa on se sänky, mitä pitää suojella. Ja sitten siinä aina kun kuolee, niin syntyy uudelleen. Mutta tässä Skywarsissa tässä on yksi elämä, niin sitten kun kuolee, niin ei synny enää uudelleen. Tässä niin kuin siinä Bedwarsissahan oli nämä niin kun niitä rautaa, timantteja ja smaragdeja piti löytää, että saa otettua kauppialta niitä eri juttuja. Mutta tässä Skywarsissa, niin tässä pitää maassa on erilaisia niin kun palikoita. Siinä on rautaa, kultaa, timanttia ja smaragdia, niin niistä löytää sitten, kun niitä hakkaa, niin erilaisia semmosia pommeja, millä voi räjähtää toisien lähelle. Sitten joku tekee enemmän damagea ja sitten osa taas niin kun vaikka laittaa hämähäkin seittiä sen ympärille. Mutta tänään olisi tosiaan ajatus tehdä tästä Skywarsista. Meillä tulisi tuo 3 viimeistä pelaajaa, niin pääsis alkamaan kierros. Ja viimeinen pelaaja. No itse tässä oikein hyvin pärjännyt, kun kuolee kerran niin heti häviää. Kyllä mä oon hyvin löytänyt panssaria ja miekkaa, mutta en mä oo pysynyt hengissä tässä juuri yhtä. Yhden tai 2 on saanut eliminoitua parhaimmillaan yhdellä kierroksella, että on kuollut itse. Tässä on hyvä puoli vaan se, että alkuun tässä on kivimiekkaa, kivi, kirves ja sitten on rautahakku. Katso, onko täällä timantit kun ottaa ekana, niin niistä saa ne parhaimmat jutut. Minä sain timanttijalkineet. Smaragdeista saa tietenkin niitä lumottuja miekkoja yleensä. Tai jotain muuta lumottu vissiin. Kehtaan lähteä tästäkään nyt ennen kuin on koko varustus päällä. Timanttia. Näistä punaisista saa niin kun tähän tulee keltaisia sydämiä, kun niitä hakkaa, niin aina saa 1. Ja niitä oliko sitten maksimissaan voi olla 5. Ja ne niin kun ne keltaiset sydämet, ne on niin kun lisäelämiä itselle. Sitten kun kuolee, niin tai kun sitten kun vastustaja saa osuman, niin se ei niin äkkiä kuole sitten tää ukko. Ja niitä voi olla 5 maksimissaan kerralla. Erilaisia pommeja on, jokainen pommi tekee. Ei vitsi. Noniin. Tätä minä tarkoitin, täältä heti takkaa tulee joku. Pysy hengissä hetken. Ehkä mä otan kuitenkin Bedwarsia yhden, vaikka yksin soolassa. Niin tosiaan olin sanomassa niitä pommesta äsken, että ei onnistu. Niin, siis pommesta, että siis erilaisia pommeja on. Osa niistä on tekee niin kuin hämähäkin se, että siihen toisten ympärille, että se jää kiinni, että pääsee saa niin kuin sen otettua kiinni ja eliminoitua sitten pelistä paremmin ja osa on sitten vaan semmonen pommi, mikä räjähtää, että se lentää todennäköisemmin alas. Ja osa on taas semmonen, että se tekee vaan sille jonkun myrkytyksen aikaa, että sitä lähtee puolella elämään, onko se niinku 2 sydämen verran pois.
niinku puolikkaita sydämiä. Lähtee niinku 2 sydämen verran, kahden kokonaisen sydämen verran pois. Tarkoituksenahan tässä olisi päästä nyt tonne keskikohtaan timantteja hakemaan. Miekkakin tuskin olisi pahasta, jos semmosen saisi tehtyä. Timantista tietenkin saisi tehtyä. No niin, tippupahan tuokin. Minut tulee tiputtamaan, niin tippuupahan itekin kerralla. Mä tarviin timantteja. Eipähän nyt tuokaan helppo niitä omia timantteja saan. Tuolle. Näin. Tommosen pienehkö esteen tuohon, niin eivät sitten. Sinä oot kuitenkin koetat täältä tulla. Niinkö koetat tulla sieltä, kun ei oo mulla ympärillä tässä mitään. Nytpä on. Ei niin helposti tulla rikkomaan sänkyä. Muistaapahan jatkossa ottaa mukaan tuo hakuun. Ei pääse muut. Käydäpä tuhoamassa tämä heposänky. No ei nyt oo totta, tosta tuu yhtään mitään. Ai meet mulla. No siitä vaan. Et saa sen isästä rikottua mun sänkyä. Jos niin luulet pikkunen. Mulla saattaa nimittäin kiviä olla siinä eessä. Niin, saattaa olla mulla kiviä vähän siinä eessä, että et saa rikottua. Se on vaan nyt harmi tässä. Noniin, hyppäs vapaaehtoisesti. No sehän oli kiva. Ei tarvinnut sen kanssa enää puhua siitä, että haluuko hypätä vai et. Olisikohan tällä arkussa mitään ollut? Rautaa. Viimiekalle mittaat kun kohta saan timantteja riittävästi saan tehtyä rautamieka. Olisiko mulla sattunut jäämään arkkuun timantteja? Tuo ei ollut oikein, se on sitten tämä. Ei ollut timantteja arkussa. Ajattelin, että kun tässähän saa päivitettyä tätä niin kuin, että se puhuttaisi tuo häkkyrä jossain vaiheessa tätä kultaa. Mä en vaan ite oo päässyt perille siitä, että mitenkä se tapahtuu. Niin mä ajattelin, että jos mä saisin timantteja ja smaragdia hyvällä turilla oikein verran, mä saisin tehtyä tuon timanttipanssarin. En oo päässyt perille ite siitä nyt, että mitenkä tätä saa päivitettyä, että siitä tulisi kultaa ja timantteja ja smaragdia. Keskikohta olisi ihan hauska päästä. Tai siis vähän se smaragdi. Vielä smaragdilla mä saan ostettua timanttimieka. Vaan ei satu olemaan panssaria mukaan, niin juu, tuolla on pellolla ja sinne ymmärrä. Niinku pakko oli vielä smaragdi. Ei täällä. Smaragdeja. Täältä pääsen. Pääsinkö mä hengissä, jos mä kohtasin täältä hypätä.
lähden tosta heittämään sitä. Smaragdia, mitä mä tarviin timanttipanssari? Se olisi ehkä nyt tärkeä. 4 smaragdia ja 32 timanttia. Mulla on 7 timanttia. Smaragdia olisi oikein verran, mutta... Tämä tulee olemaan pitkä ja vaikea peli. Mistä minä nyt timantiksi muutun? Et minä saisin niitäkin. Tuolla on rautapanssarilla oleva helppo. Sen vuoksi mä en halua, koska sillä on rautapanssari, mulla ei oo mitään panssaria. Ja rautapanssarinhan saa tehtyä tän. Siihen pitäisi just olla tämä kultaa, mutta kun mä en tiedä mitenkä sitä kultaa saa. Se on vain tässä nyt ainoa ongelma. Tai tiedä mitenkä kultaa saa, mutta kun en mä tiedä sitä, että mitenkä mä saan sen päivitettyä häkkyrää. Se ottaisiko näin se? Sitä niinku tulee mun on stäkki tässä. Onpahan noita alta. Vähän kukkaa pöllin niitä. 16 olisi noita. Nyt kun mulla on timanttipanssari, mä uskallan mennä noita muita härkkimään. Nyt ei ole mitään järkeä lähteä sinne, koska minä vaan kuolen siellä. Mulla on rautapanssari ja mikähän se on toinen panssari nyt tälle. Musta nyt sen. Niillä on tämä. No mä saan tämän myös. Jos taas mitään järkeä ostaa sitä. Ja smaragdeja tietenkin, jos mä saisin hyvin niitä. Mähän voisin hyvällä turilla saada tuon obsidiaania, kun mulla on sitä riittävästi. Kauppias myy obsidiaania. Yksi obsidiaani maksaa... Oliko se nyt 1 vai 2 smaragdia? Katsotaan 2 smaragdia. Niin sillä mä saisin sänkyy ympäröityä paremmin, ettei tulisi nää muut tänne. Tai eihän mä siitä se estä niitä, mutta siis ei jos nää muut täällä. Tai nyt siinä kestis kauemmin saattua rikki. Timanttihakkukin vaikka olisi, kyllähän se kestää hakkaaminen, kun tiedätte kun Minecraftia ootte pelaamaan. Ei se hakkaa yhtä helposti kuin kiveä. Alku on tämmöstä juostaan timanttia kemaan ja juostaan pois. Kyllä se loppuun kohti alkaa sujumaan sitten toivon mukaan, jos minä en kuole. Tai tiput tästä alas ja me menetään kaikki timantteja, rautamiekkaa ja villoja. Vielä 3 timanttia. Nyt on että kukaan ei tänne tuu. Nää. Nyt ei saa tippua. Ja smaragdi. Näin. Nyt minä uskallan lähteä. Mulla on 4 smaragdia, tarvii 1 smaragdin. Niin mulla ois timanttimiekkoon varaa. Mulla on tällä hetkellä vain 4 smaragdia. Muita ei lähde eliminoimaan, vaan smaragdia hakemaan. Ketään ei näy. Ketään ei näy, niin saan nämä. Ja sitten kuitenkin kun tulee nurkan takaa ja minä kuolen, silleen menetään kaikki minun smaragdit. Mutta niin ei kävisi. Asia arkkuun turvallisesti. Ja on kaikki timanttia. On mitään hyödyllistä. Timanttihakku.
oikeastaan muuta. Timantteja on tosiaankin kiva saada. Kyllä on sininen, mutta uskallanko mä lähteä Salla? Uskallanko lähteä? Sinne mä kuitenkin kuolen. Enkö mä menetä tanssari? Jos mä kuolen siinä. 20 timanttia. Käypä hakemassa. 30, jaa. Mitähän oli siinä? Nyt ei ole huolen häivää, vaikka joku tulisi minun luo. Mulla on sänkykin vielä, että koko ajan rikkomassani. Ne ovat toisiaan luona. Onnekseni. Mä haluaisin tehdä muuten tän umouspäivän avata. Saisin... Smaragdia. Mulla on smaragdia. Näin. Noin. Tuommoinen ja... Ei mulla kulta. Niinpä. Näin. Mä näillä pääsin. Eiku. Mun piti lumauspöytä avata. Näin. Ja mä haluan tätä nopeusta. Näin. Sinä herra hävitsit. No, älä nyt oo tosissaan, että mä sulle häviän. Häviän. Kyllä, ei mä maha mitään. Voitko lähteä ystävällisesti pois minun toimiltani? Mulla ei ole paljon enää elämää, joten minä en halua sulle myöskään hävitä. Mutta kun ei se minua kuuntele. Miksi se minua kuunteli siis? Kiitos vaan. Niin, kiitos vaan, että nyt mä myrkytykseen kuolen ja häviän sinulle kaiken lisäksi. Kiva. Olisi ollut kiva voittaa. Noniin, tämä peli päättyi taas näin. Mutta eihän tässä muuta. Olisiko tää video tässä tällä kertaa, niin katsotaan seuraavan kerran uudelleen. Muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsi. Moi!